aika paljon kuuntelen musiikkia. Ja vähän tätä rytmikorvaakin, niin tansseissa käyntiä on melkein joka viikonloppu. Näkäällä vähän erilaisia ihmisiä. Se vaan yhtäkkiä tuli silloin ajatusta, että lähdepä opiskelle. Päivät on erilaisia. Suomi tarvitsee kaikki kädet. Ammattiopisto Luovi. Kyllähän sitä lapsena monesti mietti, että miksi. Harmittihan se tietenkin, kun olisi tykännyt urheilla ja samalla lailla kuin toiset ikätoverit. Työ maistuu hyvältä. Tietää, että tekee jotakin hyödyllistä, niin se on kyllä tärkeä asia. Suomi tarvitsee kaikki kädet. Ammattiopisto Luovi. Se oli aika vaikea aikaa mulle se yläaste. Mä en itse asiassa tehnyt paljon mitään, että mä sulkeuduin huoneeseeni yleensä koulun jälkeen ja minä olin vähän niin kuin masentunut. Mä en ikinä ollut edes kesätöissä, mutta mä rohkaistun. Sen jälkeen mä oon ollut tiukasti kiinni työelämänsä. Suomi tarvitsee kaikki kädet. Ammattiopisto Luovi. Luovi on Suomen suurin ammatillinen erityisoppilaitos. 18 paikkakunnalla kautta maan.